tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tämä Ukrainan Hersonin alueen vastahyökkäys, niin siitä kyllä saa semmoisen käsityksen, että viime aikoina siellä nyt ei ole kovin monia kyliä onnistuttu valtaamaan, että ne on aikaisemmin jo saavutettuja. Ja ongelma on nyt siinä, että Venäjällä on kuitenkin ollut aikaa. He ovat linnoittautuneet huolellisesti sille alueelle, ja Ukraina ei ole vielä kohdannutkaan niitä varsinaisesti linnoittautuneita joukkoja. Eli nyt tämä ylioptimismi, joka on Ukrainalla ollut ja joka on levinnyt läntiseen maailmaan. Ja, ja se, se on tietysti on mukava ajatella, että kaikki meni hyvin tämä kastehelmikin, joka seuraa siis tältä kartoissa näitä ja minäkin seuraan monesta eri lähteestä. Ja Ukraina tietysti ihan oikein pyrkii kertomaan omaa propagandansa, että kaikki menee täydellisesti ja hyvin. Mutta nämä pitkän kantaman aseet, niitä on kuitenkin niin vähän, aivan niin kuin tämä evp kenraalimajuri entinen tiedustelujohtaja Pekka Toveri sanoi, niin niitä ei voi käyttää sillä tavalla, että ne auttaisi tekemään massiivista hyökkäystä, eli näiden hyökkäävien joukkojen tavallaan suoranaiseen tukemiseen. Vaan tämmöistä pitkän kantaman aseita, varsinkin kun niitä on näin vähän, niin niiden etu on siinä, että niillä voidaan tuhota tämmöisiä ammusvarastoja, komentopaikkoja ja katkaista tämmöisiä tärkeitä strategisia yhteyksiä, vaikka siltoja ja sillä tavalla. Siltojen kohdalla se on ongelma, että uusia ponttonisiltoja voidaan venäläisetkin rakentaa aika nopeasti. Ja he voi käyttää lauttaliikennettä ja muuta. Eli kysymys on siitä, että sitten sinne pitäisi niin näitä aseita käyttää aika, aika sanotaanko, tehokkaasti, suunnitelmallisesti. Ja se on ihan oma juttunsa. Siis ei pelkästään jollakin pienellä määrällä pitkän kantaman aseita voida ratkaista ongelmaa, että lähdetään vasta hyökkäykseen. Koska puolustajaan nähden siis täytyy olla se kolminkertainen ylivoima, mielellään jopa viiden, viisinkertainen ylivoima. Ja Venäjällä on edelleen kuitenkin paljon tykistöä ja paljon voimaa. Ja näin ollen hyökkääjän, eli Ukrainan se innostus varmasti on kova, että syyskuuhun mennessä saisivat ratkaisevasti edistystä. Mutta niin kuin Zelenski sanoi, siellä Itä-Ukrainassa Ukrainan joukkoja kohtaa suoraan sanoen, niin kuin hän sanoi, helvetti. Eli kyllä siellä venäläisillä kuitenkin niitä tykinammuksia on sen verran. Ja kaikesta huolimatta he hallitsevat sen oman taktiikkansa. Se oli heille yllätys näiden pitkän kantamien aseiden niin suuri tarkkuus ja se, että ä, tuota, Ukraina sai niin tarkkoja tiedustelutietoja Yhdysvalloilta ja muilta tällaisia, brittitiedustelulta ja muuta, että he pystyvät tämmöisiä tehokkaita iskuja tekemään. Mutta se ei vielä tarkoita sitä, että Venäjän puolustus olisi kokonaan lamautettu tai lyöty vaan todennäköisesti tässä tulee hyvin vaikea vaihe Ukrainan hyökätä, siis koska he ovat parhaat sotilaat jo menettäneet, siis haavoittuneina, ehkä 75, ehkä 100 000 ovat menettäneet. Voitte laskea, kun parhaimpina päivinä tappiot oli 200 sotilaan luokkaa. Niin tämä hyökkäys on erityisen vaativa sotilastoimenpide. Siinä täytyy olla todella hyvin koulutetut joukot. Niin kuin tiedämme ihan historiasta, se on aina ollut niin. Ja hyökkäyksen onnistuminen on monesta seikasta kiinni. Jotenka se ei ole mikään helppo. Ja tässä on se pelottava mahdollisuus ukrainalaisten kannalta, että nuo hyökkäykset eivät johtaisikaan riittävän hyviin tuloksiin. Ja sitten tämä alkoi niin jähmettyä, tämä sota niille suurin piirtein aloilleen, mitä on. Ja Venäjällä olisi sitten aikaa kerätä ajan kanssa joukkoja, kalustoa, materiaalia, koska niin kauan kuin yritystuloja ja kaasutuloja Venäjälle tulee, niin rahaa kuitenkin on. Itse asiassa siis enemmän, kun nämä sanktiot tuli, koska nyt siis se hinta on niin kova. Ja nyt Venäjä saa pienemmällä vaivalla isomman rahan kuin aikaisemmin. Eli heidän ei tarvitse toimittaa niin paljon tätä kaasua esimerkiksi tai öljyä. Niin silti saavat sen ison rahan. Eli ei tämä ole niin kuin ihan yksinkertainen tämä juttu. Ja nyt siis semmoisia painavia äänenpainoja yritetään sanoa, mutta EU ja NATO, EU on erimielinen ja puhumattakaan nyt sitten NATO, sekin on paljastunut, ettei se ole niin yhtenäinen. Ja ajatellaan nyt, että NATOssa on tuollainen Turkinkin valtio, joka ei nyt varmaan edusta eurooppalaista ajattelua ja, ja, ja toimintamalleja. Joka tapauksessa niin tämä on kaikki on siinä mielessä haasteellista, että jos Yhdysvalloissa olisi sellainen presidentti ja lännellä johtaja, joka pystyisi tekemään isoja ratkaisuja. Noiset ratkaisut pitänyt tietysti tehdä jo ajat sitten. Ensin olisi pitänyt varmasti tehdä sellainen ratkaisu, että Joe Biden olisi neuvotellut ja osoittanut Venäjälle, Putinille, neuvottelutahtoa ja taitoa, että koko sota olisi vältetty. Se on varmasti olisi ollut mahdollista, jos Yhdysvaltain olisi pantu arvovalta ja ydinase, pelotteet ja kaikki käyttöön. Mutta Joe Biden oli heikko, niin kuin kaikki tiesivät, eikä siinä mitään. Siis Joe Biden ihan Yhdys, tuota Venäjä on tukenut ihan. se on, se on et he suuntasivat, he tukivat tietysti myöskin Donald Trumpia, mutta kyllä he, Joe Biden ja siis Venäjä tukee aina molempia osapuolia saadakseen mahdollisimman paljon aikaan riitaa ja eripuraisuutta. Ja sitten he voivat aina saada, että kuka pääseekin valtaan, että he tukivat tätä sitten kuitenkin myös. Eli Venäjä voittaa aina, jos ei se ole ovellaan jos on joku vaikka presidentinvaali Yhdysvalloissa, kun tukee molempia, niin silloin Venäjä voittaa aina. Se voittaa, jota Venäjä tukee, kun se tukee molempia. Joka tapauksessa niin tämä tilanne on sillä tavalla, että se tosiaan, niin kuin tämä Polsson komentaja, kenraali Timo Kivinen sanoi, niin tämä on hyvinen kivinen tie. Venäjällä on resursseja, Venäjällä on aikaa ja iso kansa, mikä ei viittaa, että he olisivat niin kuin taloudellista romahtamista nyt kokemassa, niin kuin heille koko ajan povataan. Nämä on monimutkaisia asioita. Aika näyttää, miten tässä käy, mutta ei tässä kannata mitään kristillinpalloa väittää omistavansa. Kyllä nämä tapahtumat voivat olla hyvinkin yllättäviä, mitä tässä tapahtuu, tai sitten ei. Se on vähän niin kuin Savolainen sanoo, että vuopi tapahtuu tai vuopi olla tapahtumatta. Katsotaan, mitä tulevaisuus tuo tullessaan, mutta Ukrainalla on todella kiire, jos se aikoo sitä etelä-Ukrainaa saada vapautettua syyskuun käytännössä. Katsoen, monet asiantuntijat epäilevät, että se ei ole mahdollista. Se olisi mahdollista ollut ja olisi, jos Yhdysvallat olisi toimittanut todella ison määrän sitä kalustoa. Mutta nyt sitä kalustoa on kuitenkin aivan liian vähän. Ja esimerkiksi Yhdysvaltain ulkoministeri, niin hän muuttaa välillä lausuntojaan eri päivinä, että se Joe Bidenin hallinto on aivan sekaisin. Siellä on siis joko erotettu tai eronnut enemmän kuin minkään Yhdysvaltain hallinnon aikana näitä virkamiehiä ja näitä hallinnon edustajia. Eli se kuvaa sitä täydellistä kaaosta, mikä siellä on. Siellä on ollut tosiaan jopa nämä korkeimmat ministerit, tai ei sitä nyt käytetä sitä ministerisanaa, mutta joka tapauksessa niin hekin ovat harkinneet erota, erota, tässä tilanteessa, mutta sitten ovat jääneet, että he näkevät, että ei tätä Yhdysvaltojen tilannetta voi ihan täydelliseen kaaukseenkaan päästä jos haluat olla minun kanssa miettimässä näitäkin asioita, jotka on hankalia ja vaikeita ja semmoisia, että jokainen haluaisi olla kauhean hyvä tietämään, mitä se tulevaisuus tuo tullessaan, mutta niin se vaan on, että tulevaisuutta ei voi täydellisesti ennustaa ja se aina pitää yllä, semmoisia yllätysmomentteja. Mutta jos haluat olla miettimässä minun kanssa, älä epäröi, tilaa tämä kanava, ja peukuta, jos tykkäsit, ja minä peukutan teille, ja mennään asioissa eteenpäin, ja katsotaan, mitä kaikkea mielenkiintoista, uutta ja yllättävääkin meille on tulevaisuudessa tarjolla. Kiitos teille kaikille, ja hei!